on ainakin Jumala, toistikin totinen luoja, rastia rakettavaksi, puita pilkoteltaviksi, urhoisessa väessä, miehissä joukkiossa. Anna ainakin Jumala, toistakin totinen luoja, suojavaksi tapion torvet, metsän pillit piukovaksi näillä pienillä pihoilla, kapeilla kartanoilla. Päivät soisin soitettavan, illan tehtävän iloa, näillä mailla mantereilla, Suomen suurilla tiloilla, nuorisessa nousevassa, kansassa kasuvassa. Huomenna, jos luoja suo, on me Herran ja vapahtajan armarikas pinti. Nyt sit sen tähden me ollaan tänne kirkonmäellä tultu, kun me julistetaan joulurauha koko kylän väellä ja asiamille. Meillä käytetään jokinista tätä juhlaa hartaudella ja muutenkin kaikessa rauhassa siivosti viettämään ja hiljaisesti olemaan. Se, joka tämän rauhan rikkoo, jouluuhja jollain laittomalla tai sopimattomalla meininkillä häiritsee, niin se on raskauttavien asianhaareen vallitessa syypää siihen rangaistukseen, jonka laki ja asetus kustakin rikoksesta ja rikkomuksessa erikseen säätää. Sitten lopuksi me Ahlasten väki toivotetaan kaikille riemullista joulurauhaa. Seuraavaksi perinteen mukaisesti maa on niin kaunis. Yleisö laulaa mukana.